No niin, terveiset täältä Kuhmosta, Saarikoski. En ole vielä kerennyt sitä perhosettiä arpomaan, että tässä on tullut oltua vähän tien päällä, kun loma on. Mutta, arvotaan se tässä näin ikkästi. Viimeistään ensi viikon alussa, että kunhan tästä pääsee taas tuonne Merikarvialle. Pitää koittaa täällä nyt tuota haukea 2018 materiaalia saada. En tiedä, tuuko tänne sitten vielä taimenta yrittämään. Kahtoo nytten, miten kerkin jää. Se on lomalla niin kiire, että ei kerke oikein mitään tekemään. Mutta ei mitään, kyllä se arvotaan, että elikkä hättäri. Katsella, jos täältä nyt muutaman päivän aikaa vielä saapi jonkunlaista videomateriaalia. Että jonkun verran nyt on tullutkin, että haukea joka paikassa. Tai paikasta, missä on tullut käytyä. On tullut, mutta ei mitään. Palaillaan näihin kuviin ja tunnelmiin. Se on moro.